Ei kun vaan hyvää loppiaista sinne YouTubettajille tasapuolisesti täältä Imatralta päin. Näyttäisi nyt vähän olevaa pilvinen keli ja ei vissi kameraan taida hyvin näkyä, mutta tällaista pientä lumisadetta nyt on. Siinä on sittari. Ja siellä on liiteli. Ja vähän tuonempana on sitten prismaa. Joo, kyllä se eilen tosiaan oli aika semmonen lössökeli, et toivottavasti tänään olisi vähän parempi keli, et tuntui vähän kyllä inhottavalle, kun sukat kastui ja niin poispäin. Jees, me lähdetään tästä kaverin kanssa liikkeelle menemään kohta puoliin. Eli tosiaan vielä kerran hyvää loppiaista sinne tubettajille. Näihin tunnelmiin ja pilvisiin kuviin täältä Imatralta päin.